Ja mulla on nyt ilo olla tässä teille kertomassa vähän tässä toteutunut minun 2 vuoden aikainen haave. Mä kovasti haaveilin tästä motoristipäivästä ja nimenomaan täällä Miekankosken kahvilalla. Ja täällä järvimaiseman keskellä voidaan sitten nauttia kahvia. Ja mä haluan heti tässä kiittää Tapio Sinkkoa. Hän pyörittää tätä kahvilaa täällä ja hän on järjestänyt meille makkaran tuohon. Ja sitten kahvilan palvelut toimii. Ja samoin täällä on sitten pieni kirpputorion. Ja minulla on ensinnäkin suuri ilo toivottaa tervetulleeksi tähän meidän maailman ensimmäiseen Miekankosken Biker Day. Tällaista ei ole koskaan ikinä ennen ollut koko maailmassa. Että todistatte nyt sitä harvinaista tapahtumaa läsnäolollanne. Niin minulla on ilo toivottaa meidän musiikkivoimamme tänään tervetulleeksi tänne Pontusi Back. Hän on Vaasasta. Ja niin kuin olette mainoksista varmaan nähneet, että siellä lukee Rockpastori. Oli se sitten maallinen vai hengellinen, niin ei voi tehdä sellaista tapahtumaa ilman tätä yhtä kappaletta. Baby, you see, I wanna know, have you ever seen rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on the sunny? Jos Jumala ei olisi olemassa, niin en mä istuisi täällä. Ja aikaisemmin, ennen kuin mä tulin uskoon, mä en ollut uskossa. Mut nyt mä oon uskossa ja mä tiedän, että eräänä päivänä, sit kun elämä loppuu, täällä pääsee taivaaseen. Ja seuraava kappale on sellainen kuin Destiny, jonka kirjoitin vuonna 2017. Tämä kierto on nyt mun 50-vuotisjuhlakiertoja ja tämä on viimeinen päivä, kun mun ikä alkaa 4:llä ja tämä on viimeinen keikka niin kuin 40-vuotiaana. Huomenna numerot alkaa 5:llä. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Matti, paljon onnea. Kiitos etukäteen, että pahalta näyttää, että mä vielä selviän, että me ajetaan tästä sit Vaasaan ja sit ollaan kotona 3 viikkoa.